Ai nyt mun FPS nousi, no nyt se on 200 hyvä. No ei kun, no ihme FPS. Tonne. Joo. Liilalla merkkinä. Oh no, mitä tapahtuu, okei. No ei se hätää, mullakin vähän Ei krässää. mitään, mä justiinsa lähtee Windows siitä kone. Tuli vaan joku vitse-ilmoitus, sinne tuli... Kaveri näyttää vahingossa Gmailit ja kaikki pankkitilisaldot. Ajattelin, kun naama näkyis vahingossa, tulis FaceTime vielä heti ekas videos. Hei, onko? Ei. Hei, onneksi mulla ei mitään kommenttaa vielä kuvata, niin mä en voi tehdä FaceTime. Tossa on se... Voi paska. Hei, tossa itse kuollu lendiin. No mä yritin lentää veteen. Hei, mä tapoin yhden tyypin ujuma. Nyt mä tapan sen missä sä oot? Missä te ootte? Hei, tässä on pädi. Oho, mä lipsaan. Onko joku tulee auttaa? Tulkaa revaa. Mä vedän boksi alas sieltä revaa. Eliel, ala revaa! Hitto. Hounin sisään. Täällä ei tapahdu yhtään mitään. Ei, toi otti se auto. Mä olisin voinut näyttää mun hienoa Nissania sille. Miten niin huono? Nyt on kyllä todisteita videolla, että... No niin! Veti äijä veti Tuutsonista. Hei ihan oikeesti, miksi mun aimi on näin huono? Ei 29. Hetkonen. Mä menen ottaa pikillä. Hei ihan oikeesti, voisiko tää jätkä tulla ylös tuolta vedestä? Noniin! Uskalsit nousta vedestä. Ota pikille! Ota pikille! Noniin, otetaan pikille! No voi paska. Tosta noin. Miten niin? Kattokaa näettekö mä menin siihen jo. Saatas puskas. Ei se ei ollutkaan 1 HP. Nyt kuuluu mitään! Joo, ei ois pitänyt koittaa pikkaista. Tosin nyt vasta nyt mä pöllin nää imasen nää kaikki luutit täältä. Tämä on kaikki mitä mä haluan. I like your mini skiddy big. Mitä? I like your mini skiddy dick. Mitä? Täällä olisi tullut. Excuse me. That's not paid. Ei mitään. Mitä mä just löysin? Joo, me ei kyllä osata sit ei pelaa puhua englantia. Hei, mä menin exploitin maan alla. Ota! Mä oon maan alla. Ei, en mä sitä mä tässä meinasin hypätä alas. Aatu, äijä, miten sä pääsit sinne? Koitin tehdä itsemurhan. Aatu! Ai joo, tuolta. Aatu! Hei, mä Aatu! tein itsemurha. Mitä jos näit pikoo? Kapum. Hei, entäs mä tein itsemurha? Onni. Älä tee itsemurhaa. Kato. Ette nyt tee itsemurhaa. Mikä No hettona ei ollutkaan semmosia mitä mä luulin. Mikä juttu? Hetkonen, mä lipsahdin. Mikä tää on? En mä tiedä. Mä saan jonkun jääjutun tästä. Hei, me tarvitaan mikä? Ei Mersu, vaan toi. Eli mä ajan. Eliel. Nyt. Elielö. No? No mä ajan sit siinä Lambossa. Eiks täällä ole niitä Lamborghineja? Hei, täällä on ihmisiä! Täällä on ihmisiä! Oota, mä tuun ihan just. Mä otan mun Nissani. Yksi jäi. Mä otan mun Nissan Qashqain täältä. Oho, vähän pätkii. Mä otan Kato, se tähtenä. on tää mun Nissan Qashqai. Hei, tuolla on muuten joku. Hei, tää koittaa lähteä pakoon. Tää äijä koittaa oikeesti lähteä pakoon. Mä oon sitä nyt saada sen. I like my cheese dripping out. Hei, mä ajan tää mä telon tota yhä äijä. Levo pelleskini. Joo, no niin, nyt kaikki näkee, että mulla on ihan hitmun kyllä. Onks se sitä ammua? Ei koperaatte, ei tiedä. Oi, kato Nissan Qashqai, tuu tänne. Hei. Eli et Ei uskalla ihan hyppää oikeesti. pois. Ei ihan oikeesti, nää on hyvä.
Ai mitä Aatu? Et uskalla hyppää pois. Siinä mode. Et uskalla. Onneksi Onni ei kuulu tuolla radio, meillä on yhtä copyrightia ja muuta päähän. Hei, nyt takas tänne. Jonne. Jonne hälytys. Et tee sitä. Kato, tää toimii. En oo sulla. Ja mulla on idea. Tuolla on mulle auto. Hei, kuka ottaa tää? Mie. Hei. Ihan rauhassa. Onni! Hei, tuolla on jossain... Käy hakee se auto, käy hakee se auto! Ei kun tuolla on paketissa joku jätkä. Onko paketissa jätkä in the box? Mutta saat sen auton silti, eli ota se tästä sulle se auto. teki mun Ota se tästä sulle damakea. auto. On muuten nätti auto meikällä. Oh my. En mä telota se äijä. Hei, Kaatuu. mä sain idean Ei, telottaa voi äijä. Oteeks tänne? Mua Joo, ampuu tapettu. yksi tyyppi. Voi hakka. Täällä on tommonen, jolle mä en ite tykkää tosta, se on niin huono asia. Onni esittää pro-pelaaja. Ja minä kuulin pitää mun autoja ihmisen, tänne. paitsi mun visuaalissa ei tosi nähnyt kyllä. Eli miksi sulla on No tommonen niin, auto? täällä on joku jätkä. Tuolla on joku. Ai miksi Ai mä otin mitä? tän Ai, riflen? Tää on ihan mitä auto? super rifle. Miksi sulla on tommonen auto? Mitä? Joo, ei pitäisi seistä paikallaan, se oli iso virta. Nyt on varmaan tapetaan mistä. Eikö sais olla? Sensei Wu tulee täältä. Kiitos Sensei Wu. Ei, ette millään viitis tuotte vaan. Hoho! Remakko. Ei Aatu, nyt tänne sinne. Että. Hei, sä oot ihan hiton toksina. Aatu, auta. Täällä on joku eläin. Eläin! Vatokaa eläin! Aaronin vanhat videot. Eläin! Mitä? Tässä tapahtui just. Mitäs hemulia tapahtuu? Okei, tää ei oo jännää. Tää ei jää tähän. Mä oon jännässä paikassa. Jää joku autoklikki päällä. Mä lähden perään. Minun auto. Eikö he haluta Aatu-auto? Hei, anna se mun auto mulle. Mä olin just etsimässä sitä. Anna se mun auto. Onni. Tää on niin hieno. Jos sä annat mulle sen auton, mä voidaan käydä hakea uusia ja mä annan sen sulle kokonaan omaksi. Ei sä voit ottaa se uuden itselläsi. Ei oikeesti. Okei, saat. Mä tuun sun kyytiin vaan. Joo, mä näytin sulle uusi auto. Tää on paljon hienompaa olla tää auto kyydissä. Tosi mä haluun silti tämmössä samanlaisessa. Tää riipurtataan. Mitä? Siellä on viu näköjään. Lähetään triona tänne menee autoilla. Laidaanko se jätkä täällä jossain muuta, se ampuu se ilman tekis. Otetaan tässä. Otetaan, että tulee. Ei tuolla. Oi joo, mitä tapahtuu? Älkää lähtekö nyt oikeesti. Joo, mä tuun hakee sut. Mun luona on vihu. Ne vaan Mä lähde. tuun hakee sut. Jäi. Onni hyvä, reva. Valtei. Jätkä Hyvä. revaamista. Jäi. Olen noloa. Missä me tapellaan näin noboilla vastaan? Niin, no niin noloo. No niin säälittäviä, meidän pitäis antaa Hei, vähän mä tarviin nyt sen medali oikeesti. Aatu sun auto on jossain. Joo, en mä jaksa alkaa etsiä sitä. Mihin se menee mun Eli auto elotti sen. Iliel oikeesti. No, Nyt mitä? tänne. No me ei kyllä olla ihan triona täällä. Hei, mä ländään siihen päälle. Mä oon yhden päältä.
Joo, mä ammun täältä puusta niitä jätkiä, vaikka sit kun ne tulee esiin. Tuu esiin. Jop. Tää yksi on ihan lovi. Ihan lovi. Vitsi! Oi oikeest one shot, ihan one shotti. Ainakin 300 HP. Jäi yksi. Joo, mä oon tulos. Hetki, mitä? Mähän kuole, jos mä hyppään tähän. En kuole. Aatu Revo. Aatu, mä katon mun pyllyä tällä Toi hetkellä. Onimaski on mun. Onimaski. Onion. Okei, älä nyt luuttaa vielä. Hetki, täältä tuli... Oi, mä ajoin se päältä. Hyvä. Mä ajoin sen päältä. Sillä on se ihme sprintti-näkymättömyys juttu. Sillä jätkällä on se juttu. Jou, joku knokkiin tonne päälle. Joo, mä näin Gryffinusen. Oi, Aatu. Nyt tulee Eli Onni. sit jää. Se finuu mut. Mä tuun. Oi. Se vedä mennä. Mikä lähti? Hetkonen. Se... Mitä? Miten se tuli Joo, tosta? ette te kuollut Hyvä. tälle jätkälle. Ei, mun. Onni Revaa. Onks toi sinä, eikö Elille? Se on Eliellä. Mikä toi medali on? Mun medali on, muuten mä levän. Oliks sillä joku katana? Mulla katana. Ottakaa mun reboot-kortti. Joo, totta. Ehkä mä voisin ottaa. Jos te vähän luutataan. Tuolla Täällä on. pääsee pois, Joo, heitä se sprite-maikki siihen. Niin. Sprite-maikki. No. Sehän lennätti mut pitkälle. Menkää tonne markkerille. Oi. Täälläkin toinen. Joo, mä oon niin lovi, että mä en kuule. Ei, mä saan medat, niin mä voin mennä. No Eliel menee jo. Eli en mennä. No mäkin tuun, eikö se mene nopeammin? Apua, mä oon 60 HP. Apua. Rebootatkaa toisianne. No niin, nyt Levatkaa sit lähtee. toisianne. Alue aika paska, ihan tiedä kyllä. Tää stormi vetää oikeesti lämää. On riiputtaa. Joo, tää riibuuttaa. Mitä mä en pysty? Ei. Paljon stormi hittaa. Ihan sikana. Tiedän, pelastusoperaatio meni aika vituiksi. Aatu. Hyvä tulee. Äkkiä boksi. No niin, sit lähti. Kounin sisään. Ei mitään. Riiputtaa. Oh no. Oi. Toi ei mene. Tää meni aika vituiksi.